Terve. Elikkä uuden auton hankinta on ollut hidas prosessi. Helmikuussa 2020 oli tarkoitus laittaa tilaukseen uusi Volvo. Muistan, kun kyselin myymälässä, että missä Volvo V60 kootaan. Eihän vaan Kiinassa, mikä oli jo koronan takia epävarma kasauspaikka. No, vastauksena oli onneksi, että Ruotsissa. No, siinähän kävi niin, että kohta se Ruotsi oli pahin koronapesäke. Ja koronatilanne paheni pahasti parissa viikossa. Ja se oli vähän semmoinen pienen maailman lopun meininki. Joten laitettiin uuden auton hankinta toistaiseksi jäihin. Vähiksi jäivätkin ajot sinä keväänä. Etätöissä tuli istuttua koko kevät ja lapsetkin olivat kotona paria viimeistä viikkoa lukuun ottamatta. Tilaukseen mä olisin laittanut tuon Volvo V60 täyshybridin. No sitten vuoden 2021 alussa katselin kevyt hybridivaihtoehtoja tällä kertaa. Ja itse asiassa Volvo ei enää edes valmistakaan pelkkää bensa- tai dieselmallia. Eli vaihtoehtona on joko kevyt hybridi, täyshybridi tai täyssähkö. No, tuli kuitenkin muita murheita ja auton tilaus siirtyi taas. Loppuvuodesta 2021 kuitenkin aktivoiduin ja vein kaupat loppuun saakka. Yllätyksenä oli, että toimitusaika venyi jopa syyskuulle saakka. Ja auton vuosimalli tulee olemaan 2023. Toimitukseen on luultavasti tullut viivästystä vielä, koska Kiinassa on taas ollut kokonaisia kaupunkeja karanteenissa ja mies idästä päätti hyökätä Ukrainaan. Toukokuussa saan luultavasti päivitystä tuohon tilanteeseen, että milloin sitä alettaisiin kasaamaan sitä autoa ja mikä siinä on se toimitusaikataulu. Autoon tutustumisesta ja käyttötestistä tulee sitten omaa videonsa. Nykypäivänä on siis auton hankinnassa paljon vaihtoehtoja. Hybridimallissa ja sähköautossa varsinkin kannattaa myös hankkia kotilaturi. Näitäkin on monenlaisia saatavilla. Otin esitteen mukaan Volvon suosittelemasta mallista, mutta tämä ei ole ainoa vaihtoehto. Käydään valitsemani ratkaisu läpi sitten, kun se on asennettu. Sähköautosta kuitenkin pieni varoituksen sana. Tarkoitan nyt Teslaa. Kaikki tietävät toimintamatka-ongelmat, varsinkin talvella toimintamatkat tippuvat järjestään puoleen. Varsinkin jos auto ei ole voinut lämpimänä ladata, mikä ei tietenkään ole aina mahdollista. Mutta tosiaan Tesla on vielä toimintamatkassa muita sähköautovalmistajia edellä, mutta kannattaa huomioida muutama huolta herättävä asia, muun muassa perustekniikassa. Tämmöiset asiat ovat yleensä perinteisillä autovalmistajilla kunnossa, mutta Tesla on kompuroinut näiden kanssa jo vuosia. Eli ongelma on muun muassa maalipinnassa, karmittomissa ikkunoissa, haamujarrutuksissa ja toimimattomassa autopilotissa. Itse ihmettelen myös Teslan linjavetoa, että autopilotissa ja törmäyksen eston automatiikassa on luovuttu tarkemmasta LiDAR-skannauksesta, mikä on muun muassa Volvolla käytössä. Ja Teslalla luotetaan pelkästään kamerakuvan videovirrasta tulkittavan koneen näköön.
No, nämä oli tämmöisiä omia pohdintoja. Mutta palataanpa asiaan näillä näkymin ensi syksynä, kun auto on pihassa. Heippa! Ja tilatkahan kanava. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokraappa ite.